Pojat, ootteko valmiita siivoushaasteeseen? Joo. 5 minuutin päästä alkaa 10 tunnin siivoushaaste. Oi voi, miten siitä selviämme? Helposti. Hyvin. Käydään syömässä hyvin sitten välissä. Se on semmonen palkinto. Ja eiköhän tästä selvitä. Let's go. No niin, nyt on ekat 3 tuntia siivottu yhtä pötköä. Miltäs pojat tuntuu? No, aika väsyttävältä. Tää on mut siistiä alkaa tulla. Tää on kestävyyslaji, eikö vaan? Ai kestävyysurheilulaji. Tää kyllä tää melkein on. Ei kyllä sinne päin. Tää on semmoista palauttavaa liikuntaa, mutta on tää kestävyyslaji, eikö? Jos 10 tuntia siivotaan. Kuitenkin. 10 tuntia. No mikä se pau sitten on? Se on siivoaminen. No se on siivousta, totta. Jatketaan hetki ja sit syömään. Pojat, hei! Ihan just ollaan siivottu 4 tuntia. Olisiko aika lähteä sinne syömään? Joo. Okei, ruvetaan siirtymään. Sitten syömään. Vähän uusia säilytyslaatikoita haettiin. Sinne saa näppärästi vähän tavaraa. Mites täällä menee? No mikäs tässä? Keittiön kimpussa koko päivän. Oho. No niin, 8 tuntia kestänyt haastetta, jonka aikana käytiin myös syömässä. Ja sitten ostanut laatikoita, eli ei ole ihan koko aikaa siivottu, mutta kuitenkin yli 17 000 askelta on siivoiltu. Ja no jo käyty kaupoilla myös, mutta kuitenkin. Ja homma ei lopu kyllä kesken, että olisi pyykkäämistä ja siivoamista vielä ja vähän kaikkea, että tämähän on siinä mielessä hyvä juttu, tässä siivoamisessa meillä on, että niinku tekeminen ei ole kesken. Hyvä. Poikien huoneisiin tuli vähän julistettakin lisää. Ja sen semmoista. Keittiössä on ihan riittävän siistiä. Pojat, haaste alkaa olla pulkassa. 5 minuuttia, niin on kulunut 10 tuntia. Miten teistä on mennyt tää haaste? Hyvin, mutta meillä on telkkutauko. Nyt on pieni telkkutauko, no kyllä oli jo teillä aikakin. Paavo kävi vähän ulkonakin pyörähtää ja Vilppo kunteli vähän musiikkia, mutta oliks ihan hyvä päivä? On 5 minuutin telkkutauko. Mun mielestä oli ihan hyvä päivä, että ei kyllä, niinku, ei tää liikaa ollut silleen, tai se oli niinku tuntui, että sai tehdä ihan kunnolla niinku hommia tavallaan, mutta ei tää niinku silleen liikaa ollut, että vielä ois jäänyt vielä hyvinkin siivottavaa, et ei se siivoaminen näköjään lopu kesken. Siinä mielestä oli hyvä ja voisi huomenna jatkaakin, mutta huomenna sunnuntai, joka ehkä pidetään sitten lepopäivänä. Hei hei! Hei hei, 5 minuutin taukotauko. No, mitäs vaimo sanoo päivän siivoustuokiosta? No tuli vaan tehtyä. Oliks ihan hyvä päivä? Joo. Tää oli ihan hauska haaste. Kyllä tämmönen kannatti tehdä, kun aina ollaan tehty vähän semmonen parin tunnin hätäinen siivous, ei kokki monesti, niin sitten nyt tehtiin silleen. No. Nyt sai tehdä rauhassa, eikö niin? Se oli hyvä puoli, että 10 tuntia varattu, niin saa oikeesti tehdä rauhassa, että se on mukavaa, mutta joo, ei huono. Hei. Nyt on virallisesti 10 tunnin siivous täynnä. Kello on yli 7. 9:ltä aloitimme. Se oli semmonen reilu 20 000 askeleen siivous. Ihan hyvä päivä. Kannatti ottaa tämmönen haaste. Kyllä. Oh, boom. Sitpä ois ilta ruispuuron aika. Ja tällä kertaa kiivejä vähän kaveriksi.